No niin, me ollaan käyty kaupassa tässä ja Virva halusi näyttää mitä kaikkea me ollaan ostettu. Aloitetaanhan täältä näin. Niin. Gluteenitonta leipää. Apteekista vähän vatsalääkettä. Sitten deodoranttia. Vähän juustoa, pari pakettia. Poppareita. Ja mitäs nää oli? Kookostähtiä, gluteenittomia. Jahas. Koukkuja. Näille oli omat suunnitelmat. Sitten on kasa jogurttia, kaurajogurtteja. Siellä löytyykin sitten 6 kappaletta mangonmakusta ja 6 kappaletta vadelmaa kauraherkkuna. Sitten on 2 kiloa mandariineja ja 7 pakettia huilun tuhtia makkaraa. Näistä sitten tehdään ruokaa. Noin. Ja sitten seuraavasta kassista täältä löytyy lankkuperunoita, mummon rapeita. Niitä löytyy muutama kappale täältä. Sitten me ostettiin myös tämmönen terästermos. Saa sitten pidettyä juomat kylmänä. 2 pulloa Hartwallin kreippiä. Se toinen pullo kanssa. Ja sitten vielä Fantan appelsiini. Sitten täällä oli vielä 6 tölkkiä originaalilonkeroa 0 wattista. Että se on sitten. Kaivetaanpa sieltä ne loputkin. Ne on tyhjä ja siinä on meidän tämän kerran ostokset. Mitäs nämä tuli maksaa? Joku 120, kun tässä oli kaiken kaikkinensa. Mutta aika pääpiirteisesti tämän tyyppistä yleensä ostellaan. Vai mitä? Mitä nyt päähän tulee? Onko sulla Virva jotain sanottavaa vielä yleisölle? Ei ole muuta kuin, että ruvetaan laittamaan jääkaappia ja tekemään ruokaa. Niin. Noniin, ei muuta kuin hei hei vaan kaikille. Hei.